Noitanaisi on semmoinen kahden naisen musikaalioopperaksi, sitä kutsutaan. Siinä käydään läpi naisen elämän erilaisia käänteitä monenlaisten mutkien kautta. Ja hauskahan tässä on se, että sen on säveltänyt miesten teoksen, eli Danny Ashkenazi, yhdysvaltalainen säveltäjä. Ja Dannystä sellainen hauska yksityiskohta, että hänen isoäitinsä on suomalainen oopperalaulaja. Ja Emilia Vesalainen-Pellas, joka on siis meidän toinen noita, on hyvä ystäväni. Ja Hälvän Anu samoin oikein ihana ohjaaja, niin meillä on hyvä kombo. Sitten meillä on siis kolmen hengen bändi. Siinä on piano, Esa Ylönen, ja sitten on Annulainen saksofonista ja sitten Viljami Salminen kitarassa. No, tämä on ollut kyllä tosi tykätty teos. Ei ole mikään helppo teos. Ja sitten tämä nimi vähän hämää. Tämä ei ole ensinnäkin lapsille sopivaa katsottavaa. Että semmoinen 12 on musta hyvä ikäraja. Ja sitten on tosi tärkeää, että tämä ei ole mikään sellainen satu. Että vaikka siitä Ashkenazi puhuu niinku aikuisten satuna, mutta ne teemat on aika raskaita osittainkin. Siellä on paljon huumoria. Että on tosi hauskojakin pätkiä, mutta on sitten tosi vakaviakin hetkiä. Paljon on tykänneet myös miehet, vaikka ovat miettineet, että voiko naisen elämää tulla ihastelemaan noin, mutta kyllä hyvinkin voi. Että oikeastaan kaikille kokeilun haluisille suosittelisin lämpimästi.